Mikä on äijällä Mika ja me ollaan täällä Salossa parhaillaan. En Salon Kuusiolla oikeastaan, missä meidän kantatila sijaitsee. Ja tää on noin 110 vuotta ollut meidän suvulla parhaillaan ja itse on tässä nyt neljättä sukupolvea ja viides on tuossa tulossa. Ja meillä on tässä ihan perinteinen viljatila tällä hetkellä, että kasviviljely on perinteiset kasvit, vehnä, mallasohra, rapsi, syysvehnä, ruisvehnä ja kumina, lähinnä tämmöisenä kiertokasvina. Ja noin yhteensä meillä on pojan kanssa viljelyalaa noin 820 hehtaaria tällä hetkellä. Lounais-Suomessa kun ollaan, niin kuin nyt parhaillaankin, niin meillä tahtoo toi kevät kuivuus olla semmoinen ongelmallinen vähän. Joka vuosi tahtoo leikata satoa ja ollaan pyritty lisäämään noita syyskasveja. Ja meillähän on tässä nyt tavallaan niin kuin ihan kolmessa eri paikassa pellot. Me ollaan tässä nyt keskellä ja tästä molempiin suuntiin on 20 kilometriä on säde, millä toimitaan. Ja niissä on vähän erilaiset olosuhteetkin jo. Sateet on vähän erilaiset ja kylvöät vähän erilaiset, mutta sopii niin kuin meidän systeemiin, koska ei tule työaika pitenee, ei tule päällekkäisyyksiä. Maalajit vaihtelee sillä tavalla, että tässä on niin kuin aika lailla savimaita ja sitten tuossa, kun mennään tuonne rannikolle päin, niin tulee kevyempiä maita, mistä päästään aina aikaisemmin alkuun. Ja tavallaan aina sopii hyvin meidän systeemiin niin kuin työnteon kannalta ja logistiikan kannalta nämä peltojen sijainnit ja maalajit. Jos aloittaa sen verran historiasta, että silloin aikanaan, kun mä tilanpidon aloittanut 90-luvun alussa, niin silloinhan kynnettiin pääsääntöisesti kaikki. Tai kynnettiin kaikki, kun oikeastaan ollut muita välineitä. Ja savimaat oli silloin sellaisia aika vaikeat muokata ja liettyivät helpolla. Ja totta kai se oli hidasta ja polttoaineet vaativaa se työntekoa, kun tehtiin sillä systeemillä. Ja sitten tuossa vuosituhannen vaihteessa, kun siirryttiin rapidkylvyyn ja myös kultivaattorit tuli mukaan silloin, niin se on meillä parantanut tavallaan viljelyvarmuutta, kun enää ei kynnetä, vaan se olki sekoitetaan siihen pintaan ja saadaan pellon pintaan sitä humusta lisää ja estää niin kuin hyvin kuorettumista. Ja totta kai myös toi menetelmä nopeuttaa työntekoa niin paljon, että se on mahdollistanut pinta-alan kasvun näinkin paljon. Kylväaika oli tänä vuonna aika pitkä meillä, että me ekat kylvyt tehtiin huhtikuun 21. päivä ja nyt vasta toukokuun 23. päivä lopetettiin, että siinä välillä tuli muutamia sateita. Ja ensimmäistä sateista jälkeen, niin kun ne oli aika isoja ne sateet, niin vähän tuli ongelmia hiukan tuossa kuorettumisessa pintaan tulossa. Ja sitten sen jälkeen siinä välissä, kun tehtiin kylvyin, oli ihan hyvät olosuhteet ja ihan lopussakin vielä, mutta tietenkin vähän myöhäisempään meni nämä viimeiset nyt, kun mitä on totuttu, mutta tällä hetkellä näyttää ihan kohtuulliselta alku. Tosin tällä hetkellä on kyllä niin kuin kuivuudesta kärsitään, että sadetta olisi toiveissa. Vedestadin kansalla on koneessa yhteistyöt tehty jostain 90-luvun loppupuolelta, eli suht pitkä historia ja varmaan alku oli siinä semmoinen, että käytiin tehdasmatkalla tutustumassa koneisiin silloin ja sen jälkeen vakuutettiin siitä, että tuo Rapid-menetelmä olisi meillekin hyvä ja tuo kultivointi, niin kuin oli aikaisemminkin puhetta meidän systeemeihin ja tavallaan tehtaalkäynti ja niihin koneisiin tutustuminen töissä ja mitä niitä täällä oli siis joillain naapureillakin, niin koneiden laatu ja toimivuus niin kuin vakuutti ja sitten se, että niitä on niin kuin testattu tämmöisillekin maalajille, mitä meillä täällä on tämmöisiä savisempia maita, niin tavallaan tuli semmoinen olo, että ne on niin kuin suunniteltu tämmöisiin oloihin, että se voisi meilläkin toimia ja on hyvin toiminut. Ja sen verran vielä, että mitä on tässä tätä kokemusta tullut, niin tosi hyvin toimii toi jälkimarkkinointi siinä suhteessa, että mitä koneisiinkin on tullut, kun on ollut erilaisia kultivaattoreita monenlaisia ja kylvykoneitakin ja mitä on tarjonnut päivityksiä ja muuta, niin ne on niin kuin hienosti hoidettu aina tehtaan puolelta. Siitä voi kyllä antaa täydet pisteet. Tällä hetkellä meillä on muokkauksessa, meillä on nyt, kun on ollut erilaisia, on ollut kultusta ja monenlaisia kultivaattoreita Vedestadiltakin ja nyt ollaan useamman vuotta jo ajettu Swiftillä. Meillä on kaksi Swiftia, 870 ja sitten 7,2 metrinä. Ja ne on meillä toiminut hyvin, koska tykätään siitä työnjäljestä ja siitä muokkaavasta piikistä ja sitten se on suht kevyt vetonen. Ja sen takia kun mekin kaikki pellot muokataan syksyllä 1-2 kertaan, niin tämä on nopea ja hyvä systeemi. Sitten kylvykoneena meillä on ollut Rapideja 4 metrisiä ensin alkuun useampikin kappale.
sitten oli Spirit ja nyt meillä on parhaillaan Rapid 6-metrinen käytössä. Sitten on myös Verestadi Näes nyt uutena tänä vuonna 1425 NZ Xtreme. Ollaan tyytyväisiä, että se on oikeastaan meidän ensimmäinen Verestadi Näes, mutta kyllä sekin on niin kuin paikkansa ja laatunsa lunastanut. Ja myös Verestadin jyrät on ollut ja monenlaisia koneita. Mä olen kyllä aina niin kuin saanut, niin kuin sanoinkin, niin hyvin jos on ongelmia ollut, niin huolto on toiminut hyvin, jos on ollut tarvetta. Ja sitten tuohon mä olen ollut tyytyväinen aina, kun on tullut uusia koneita, niin on ollut käyttöönopastus pellolla kädestä pitää. Ja sitten on aina voinut soittaa ja kysyä neuvoa, kun on tullut joku semmoinen kysymys, mitä nyt ei ole jaksanut vaikka ohjekirjastakaan katsoa, niin voi soittaa. Ja tämä on ollut hyvä, että täällä on niin kuin kaverit edustus tehtaan puolelta ja hankkijan puoleltakin, että on niin kuin puhelimen päästä voi soittaa vaikka viikonlopuun ja kysyä apua, että on niin kuin hyvin toiminut tämä puoli.